Hei! Tässä videossa kerron teille jälleen väitetysti tosia kauhutarinoita, jotka olen löytänyt internetistä. Kaikkien tarinoiden väitetään olevan tosia, mutta koska ne on otettu internetistä, ei niitä voida varmistaa. Tarinoita ei myöskään ole sanasta sanaan käännetty. Tällä videolla ei ole mitään erityistä teemaa, mutta jos haluat kuulla kauhutarinoita jostakin tietystä aiheesta, kerro siitä kommenteissa. Mikäli pidät tulevasta videosta ja haluat jotenkin tukea kanavani toimintaa, niin tilathan kanavan ja tykkäät videosta. Tämä auttaa minua valtavasti. Sitten ei muuta kuin laittakaa valot pois ja nauttikaa tarinoista. Ensimmäinen tarina. Minulla oli kerran työhaastattelu Arizonassa ja päätin tehdä tuosta matkasta lyhyen loman itselleni. Varasin alueelta halvan Airbnbin pariksi päiväksi ja ajattelin loppuaikana tutustua vähän kaupunkiin. Valitettavasti Airbnb sijaitsi aika syrjässä, sillä tarkoituksenani oli pitää budjettimatka. Kun saavuin majoituspaikalle, huomasin, että paikka todella sijaitsi keskellä ei mitään. Talon edessä oli puskia ja pensaita ja naapureita ei ollut lähelläkään. Menin sisälle asuntooni ja se oli kohtuullisen siisti. Minulla oli seuraavan päivän työhaastattelu, joten en enää lähtenyt mihinkään. Istahdin sohvalle ja avasin television. Katselin televisiota, kun yhtäkkiä kuulin läheisen ikkunan edestä tömähdyksen. Aivan kuin joku olisi nopeasti koputtanut siihen. Jännitys kouraisi vatsan pohjaani ja katsoin suoraan ikkunaan. En kuitenkaan nähnyt siellä ketään. Nousin ylös ja vilkaisin ikkunasta ulos. Sielläkään ei näkynyt ketään. Ajattelin, että kuvittelin asian ja menin takaisin sohvalle. Pian tuli aika mennä nukkumaan, jotta olisin seuraavana päivänä virkeänä työhaastattelussa. Tein siis juuri näin. Seuraavana aamuna oli työhaastattelu ja tämän jälkeen kiertelin vähän aikaa alueella. Illalla palasin melko väsyneenä asuntoon. Päivä oli ollut raskas, sillä pelkästään työhaastattelu oli kuluttava kokemus, ja sen jälkeen olin vielä kierrellyt kaupungilla oikein urakalla. Istuin jälleen sohvalla omissa ajatuksissani, kun kuulin jälleen samanlaisen koputuksen kuin edellisenä päivänä. Joku siis oikeasti koputti ikkunaani, enkä ollut vain kuvitellut sitä. Nousin jälleen ylös ja menin katsomaan ikkunaan. Minua todella pelotti, mitä sen takaa paljastuisi. Siellä ei kuitenkaan näkynyt ketään tai mitään. Menin vielä takakuistille, josta voisin paremmin nähdä, oliko siellä todella joku. Pihalle katsoessani kuulin kovaäänisen maiskauksen. Aivan kuin joku olisi maiskauttanut kieltään kitalakeensa. Olin napannut ulostullessani mukaani taskulampun, jonka laitoin päälle ja suuntasin kohti maiskautusta. Siellä näin tummin pukeutuneen hahmon. Pidin taskulampun suunnattuna häneen ja lähdin lähestymään häntä. Hahmo kuitenkin lähti kulkemaan poispäin minun lähestyessäni ja pian en nähnyt häntä enää. Ajattelin, että ehkä kyseessä oli mökin vuokranantaja, joka oli tullut jostain syystä tarkistamaan minun saapumiseni paikalle. Tämä ei missään nimessä selittänyt koputtelua ja maiskuttelua, mutta näin selitin asian itselleni. Palasin siis taloon ja hetken kuluttua painuin makuuhuoneeseen peiton alle. En tahtonut saada unta, sillä illan tapahtumat pyörivät päässäni. Kello kuitenkin kävi ja aloin pikkuhiljaa rauhoittumaan. Kuitenkin jostain unen rajamailta kuulin jälleen maiskauksen, ja saman tien olin jälleen hereillä. Ääni oli kuulunut makuuhuoneeni kaapista, ja vähän ajan kuluttua se kuului taas. Nyt minulle riitti. Ampaisin pois talosta soittaen samalla hätänumeroon. Pyysin poliisin paikalle ja kerroin, että joku oli murtautunut asuntoon. Odotin ulkona poliisin saapumista ja pohdin, mitä tämä kaikki tarkoitti. Vähän ajan kuluttua poliisit saapuivat ja tutkivat talon. He eivät kuitenkaan löytäneet sieltä mitään. Edes murtojälkiä
ei löytynyt. Vaikka poliisit kertoivat, ettei talossa ollut enää ketään, niin minä olin saanut tarpeekseni tästä yöpaikasta. Pakkasin tavarani ja lähdin hotelliin seuraavaksi yöksi. Olen vähän pohtinut asiaa ja tullut siihen tulokseen, että tapauksen täytyy liittyä jotenkin vuokraisäntään tai hänen lähipiiriinsä. Vain hän saattoi jotain kautta päästä talon sisään, jättämättä murtojälkiä. En kuitenkaan tiedä, mikä oli tämän kaiken tarkoitus ja mitä tuo tunkeilija halusi. Toinen tarina. Tämä tapahtui, kun olin yksin kotona. Vanhempani olivat lähteneet viikonlopuksi johonkin reissuun, ja minä olin jäänyt talon vahdiksi. Vietin aikaa yksikseni kotona, mutta illan lähestyessä kuulin, kuinka tuuli ujelsi nurkissa. En vielä silloin tiennyt sitä, mutta myrsky oli nousemassa. Illan pimetessä tuuli voimistui entisestään, ja sade hakkasi voimalla ikkunaan. Tiesin, että sähköt saattavat kohta mennä, ja tämä ajatus jännitti minua. Jos näin kävisi, olisin yksin pimeässä talossa. Kuten arvata saattaa, lopulta sähköt menivätkin. Talo pimeni täysin, ja minä lähdin keittiöön kaivelemaan kynttilöitä ja tulitikkuja, jotka toin olohuoneeseen ja sytytin. Kynttilöiden valo rauhoitti minua hieman. Taisin jossakin vaiheessa torkahtaa, sillä heräsin hetken kuluttua kolahdukseen. Se kuulosti siltä, kuin ikkuna olisi mennyt kiinni. Säikähdin tätä, mutta ajattelin, että talo oli vanha ja siitä saattaisi lähteä ties minkälaisia ääniä. Hetken kuluttua kuitenkin kuulin ihan selviä askelia yläkerrasta. Joku oli kuin olikin tullut taloomme. Yritin soittaa hätäkeskukseen, mutta en päässyt läpi. Paniikki alkoi yltyä ja juoksin isäni työhuoneeseen, jonka oven sai lukkoon. Käänsin avaimesta ja ovi sulkeutui. Yritin tämän jälkeen uudestaan soittaa hätäkeskukseen, ja helpotukseni oli valtava, kun kuulin hätäkeskuspäivystäjän äänen. Kerroin, että joku oli tunkeutunut kotiimme, ja sitten kerroin osoitteen. Hän sanoi lähettävänsä jonkun. Puhuin puhelimeen niin hiljaa kuin pystyin. Päivystäjä kyseli minulta vielä jotain, mutta huomioni kiinnittyi siihen, että askeleet laskeutuivat yläkerrasta alakertaan. Samassa aloin kuulla laulua. Tunkelija oli nainen ja lauloi jotain sävelmää. Tämä sai todella niskakarvani nousemaan pystyyn. Vähän ajan kuluttua poliisit onneksi saapuivat ja veivät naisen mukanaan. Hän oli psykiatriselta osastolta karannut potilas, joka oli ilmeisesti tullut sadetapakoon meidän kotiimme. Ilmeisesti hän pääsi jotenkin sisään yläkerran ikkunan kautta. En enää tuon jälkeen viettänyt yhtään yötä yksin tuossa talossa. Kiitos videon katsomisesta. Mikä ei pidit siitä, niin tilathan kanavan ja tykkäät videosta. Muuten se on moi moi ja nähdään taas seuraavalla kerralla.